että uskonto ei voi olla taustalla? No mä oon muuten paitsi tästä kommentista täysin samaa mieltä Mariamin kanssa. Totta kai uskonto on islamistisessa väkivallassa, jihadismissa, uskonto näyttelee hyvin tärkeää roolia siinä, koska ne iskun tekijät itse kokee olevansa hyvin uskoita muslimeja, ihan siitä syystä. Mutta tähän mun mielestä sanotaan aivan erittäin hyvin sen, että pitäisi keskustella niin kuin avoimesti, kiihkottomasti, eikä pitäisi lietsoa sitä semmoista vastakkainasettelua. Sylvia kysyi, minkä takia me aina vaaditaan muslimiyhteisön jäseniä tuomitsemaan nämä iskut. Me vaaditaan se sen takia yksinkertaisesti, niin kuin Sadek osoitti tuossa, että koska siellä on olemassa sitä sellaista piilohyväksyntää. Ei kristityssä yhteisössä ole piilohyväksyntää näitä esimerkiksi aborttiklinikoita vastaan iskeneitä kohtaan. Anteeksi, mä kysyn nyt, että kerro vielä meille katsojille, mitä tarkoitat piilohyväksynnällä? Mitä tarkoitan sitä, että on mahdotonta puhua, niin kuin mun mielestä Mariam sanoi erittäin hyvin tässä. Nämä iskut pitää tuomita sellaisenaan. Ei tuosta pilkku mutta kaatopykälä. Ei sanota, että joo, kyllähän mä tuomitsen nämä iskut, mutta olihan nekin kyllä aika pitkän aikaa jo sitä hakenut ja niin kuin saivat mitä ansaitsivat. Suurin piirtein tällaisia juttuja. Niin tämä on sinun mielestäni. Mä kuulin Sadekin sanovan sitä, että tämä on pitkään jatkunut, tämä on niin pitkään jatkunut tämä profeetan pilkkaaminen, että se niin kuin tavallaan siinä annetaan semmoinen, jos ei muuta, niin ainakin sellainen kuva. Millä sanan käänteellä tämä tuomitseminen pitää tehdä? Mikä on se oikea tapa tuomita? Tapa, miten sä teit, oli mun mielestä hän on tässä hyvä. tuominnut oikein niin sanonut, että hänen mielestä on väärin, sitä ei se voi uskalla perustella. Ei liitetä siihen perään yhtään mitään, vaan sanotaan, että mä tuomitsen nämä teot. Missä kulkee sananvapaus, missä kulkee niin tämä, että muslimi pitää tuomita? Että niin jos puhutaan sananvapaudesta, voiko sanoa kaiken sen, mitä on mielessä? Vai pitääkö jotenkin niin pelätä, että se tulkitaan väärin? Jos sä tulkitset sen, ei ole mitenkään väärin, jos mä saan vastata jossain välissä. Joo, annetaan Antti vastata. Muutama kysymys, jos mä vastaan siihen, että se on totta kai ihan ok, että jos joku sanoo esimerkiksi, että kalifaatti on niin pyhä asia, sitä rakennetaan nyt Irakissa, Syyriassa, että sitä pitää tukea. Vaikka siinä vähän roiskuu, kun rapataan, vaikka vähän tapahtuu ylilyöntiä, ne on ihmiset, jotka sitä tekee. Jos joku on tätä mieltä ja oikeasti on siis vaikka salafi ja kokee, että kalifaatti on pyhä juttu, niin se on ihan ok sanoa tällä tavalla. Ei mulla ole mitään sitä vastaan, että joku on tätä mieltä. Sitten jos joku sanoo, että on oikein se, että profeettaa pilkaneet tapetaan, tai että on oikein se, että panttivankeja siellä ISIS katkoo kauloja, niin se ei taas ole ok, mun mielestä.